Simppi Aleksi. Aleksi. Ja tämän sarjan suomestari Mikael Kotskinen. Pori kappaluun keskus. Ja vielä yhteensä puolet näille mitalistille. Ja sitten sama ikävä mukaista 50 alle 52 sarja. Uudestaan vaan, uudestaan vaan. Toni Kutsoi, Kushi Khan ja Ossi Takala, Lahden Gentai. Hyvä täyttää. Uudestaan vaan. Ja sarjassa hopea. Justus Hiltunen. Jes, hyvä. Hyvä, ylemmäs vaan. Just, ai hyvä kulma, jes, hyvä. Pidä. Pidä positio. Käänny kohti, hyvä. Ja sarjan suomestari Elias Koskinen. Pari kattomuun keskus. Ja yhteisaplodit näille. Kolme jäljellä 5-0. Renny, tiedät mitä tehdä siitä. Hae se käsi. Tiedät mitä tehdä. Liikaluokka tulee sama 24-25. Pojat painoluokka alle 58 kiloa. Poski. Bronssia tänään saa. Yksi huukki. Nyt voi mennä ihan rauhassa. Kättäkurvulle. Dummela, Polar, Sittutiin ja Rope Polvikainen. Pori kappaluudella keskus. Hyvä. Niukana vaan. Oiva Nummela, Jussi Mitali. Yes, hyvä. Ja sarjassa hopea Juho Kuparinen, Riimään Herakles. Ja sarjan suomestari Pete Uski, Pora Gypsy Team. Hyvä renny.